Sulla on tota, Harri, joku pieni probleema nyt siinä, että voitaisiin katsoa, mikä se oli. No en kyllä sano, että tämä mikään pieni on. Että se pemari, minkä täältä osti, niin se ei kulje enää kuin 20 ja hirveätä meteliä pitää se niin kuin moottori. Että, mä pelkään, että se leikkaa kiinni millä hetkellä tahansa. Että mitä me tehdään? Laskepa hengitys normaalit levelille, normaalitasolle ja pyri rauhoittumaan, Harri. Koska kyllä tämä nyt vähän ottaa pannuun tämmöinen. Ottaa niin kuin pannuun ja kiihuttaa, niin. Ymmärretään. Mutta lähdetään siitä, että mikähän tuo voisi olla. Ootko sä muistanut tuota vaihtaa sen vaihdepaakan isommalle? No totta kai on. Että se, joo, että siis tässä, että tässä ei ole ajovirheistä. No kyllä mä nyt osaan ajaa autolla. Mä vaan suljen pois asioita tässä nyt, että, no niin, niin. Että se ei johdu mistään omasta ajovirheestä. No ei johdu. No hyvä niin muodoin, että me voidaan lähteä tätä vikaa hakemaan niin kuin enemmän tekniseltä puolelta. No nimenomaan, että niin kuin voisiko se nyt ottaa tänne ja kerrankin niin kuin katsoa se oikein kunnolla, että mikä siellä on. Toki joo, että meidän pitää ensin laatia aikataulu tälle kyseiselle toimenpiteelle, joka vaatii taas distanssia ja intressiä meidän puolelta, niin kuin autoliikkeenä. No älä nyt, hei, nyt se pitää toimia heti. Totta ja kai. Tällä hetkellä, muuten ei. Sä olet ihan oikeassa, Harri, ja pidät toi, koska sä olet asiakkaana ihan oikeassa. Meidät on koulutettu siihen, että niin. Totta, alustava. Asiakas on alustavasti oikeassa. Niin. Joo. Ja nythän tuota, mä ehdotankin näin, että päällykäinen! Tuutko tuota niin... Päällykäinen! Tuutko tuota niin... Käymään, koska tuota niin... Nyt on tämmönen, tässä on Harrihan, sä muistatkin varmaan, niin Harri on se pemari tuota, se kiiltävän musta. Niin, kulkee niin, vaan 20. Niin. Ainakin 20 kulkee. Ei kun että, vaan 20. Joo. Onko siinä tuota kuutosmoottori päällykäinen tuossa mallissa? On siinä suoraan. Kato, kun se on nelipyttyinen kone. Niin. Se on tässä juuri nyt ongelma, että kun me ei saada, niin. Me ei saada siihen osia. Ai, mitä se olisi olisi ollut kuule Harri se kuutoskone ja vuotta nuorempi, niin meille ei olisi tätä ongelma. Päällykäinen, miten sä näkisit tuota noin tämmöisen akuutti ratkaisun, että hän pääsisi nyt kuitenkin 80 edes. No edes kyllä se nyt pitää korjata silleen, että se toimii niin kuin sen pitää totta, toimia. Totta. Nyt taas tulee asiaa. Aivan niin. Oikein. Aivan oikein. Ja pidä tuo linjasi, koska se on juuri näin. Miten sä, Päällykäinen, näkisit tuota semmoisen nopean ratkaisun, että otetaanko sisään saman tien nyt Harrin tuota bemuja? Katsotaan alustavasti, mitä me tehtäis. No mutta sellainen idea, että siinä on vetokoukku. Oh. Otetaan katso se vetokoukku irti ja pannaan se siihen konepeittoon kiinni niinku ruuveella. Aivan oikein. Ei, herran jumala, laiteta. Sehän menee se maalipintakin ja no, kaikki. No mutta se menee vaan väliaikaisesti. Ai väliaikaisesti. Ja katso, kun siirretään vetokoukku etupuolelle, niin sehän voit sinne ottaa jonkun, joka hinaa nyt sit vauhtiin. Joo, tosiaan niin Joo. Kato. Tilataan sitten taksi siihen ja köysi pannaan siihen päälle. No niin, tätä minäkin ajattelin juuri, että... No ei, herran jumala, se taksihan tulee ihan järjettömän kalliksi, eikä se nyt mitään ratkaise mitään ongelmia. Tuletko sä ketään halvempaa taksia, Päällykäinen? En mä oikeastaan tule. Joo, Päällykäinen tuntee yhden erittäin halvan taksin, niin sehän voi sille soittaa. No mut siitä huolimatta se tulee... Rippikoulukaveri, eikö se ollut? Joo. Se on joo nimenomaan, että tältä pohjalta lähdetään rakentamaan. Tämä on väliaikainen ratkaisu, totta kai. Elää hermostu, Harri, tässä kohtaa meille vielä. Mutta tämä on varmasti nyt aivan väliaikainen. Tämä on väliaikainen ratkaisu, joo. Että mä voin melkein vannua sen, että tästä on kysymys. Ja mennään suoraan tilanteisiin, pidetään peli puhtaana ja katsotaan tulevaisuutta silmiin. No. Kirkkain, avoimin mieli. Tuu, Harri, niin muuta kuin tervehdys vaan ja soitellaan, Harri, tosiaan tuosta. Toimiko tämä nyt varmasti? Toimii 4 konepelistä läpi vaan. Se on siinä, katso, se on toimii.